Hei, sitä erää seuraavaksi valmistautuu. Rata 1, Aleksi Rajaniini, Oulun myynti. Rata 2, Arttu Raikoskentinen, Jorinto. Rata 3, Juusin Kai, Tiensuut ja Mihuimaseura. Rata 4, Joel Kormonen, Helsingin Luimari. Rata 5, Lauri Saarela, Oulun Lohe. Rata 6, Aleksi Hämäläinen, Joensuun Huimaseura. Rata 7, Henrik Siilintari, Kemi Huimaseura. Rata 8, Karlo Kilpinen, Kemi Huimaseura. Kolme, hyvä olinko.